Minä tarjoan kaikille. Miten kaunis ja jännittävä paikka tämä maailma onkaan. Emme vielä tiedäkään. Näin isojen muutosten yhteydessä on yhtiö päättänyt lopettaa sahatavaran tuottamisen ja myynnin. Valitettavasti joudumme purkamaan työsopimukset. Sahojen aika on jo mennyt. Annetaan olla. Ei hätää, etsin huomenna uuden työpaikan. Mutta et sinä osaa kuin saha. Kato! Aina voi oppia uutta. Tähän päättyy iloisen kylämme historia. Kyllä kaikki järjestyy. Arvostan Pepe kovasti, mutta enpä usko. Olemme ajautuneet kohtalonvoimien riepoteltavaksi. Olen löytänyt elämälleni merkityksen. Ajattelimme kokoontua pohtimaan olemassaoloon liittyviä kysymyksiä. Minkälaisia kysymyksiä ne ovat? Keitä olemme? Mistä tulemme? Minne olemme menossa? Tämä työttömyys tekee minut hullu. Aina on toinen mahdollisuus. Minkälainen mies oikein olet? Metsuri. Soittakaa ambulanssi. Kyllä hän on kuollut.